Käyttäkäämme tänään hetki aikaa opiskellaksemme Jumalan sanaa yhdessä saarnalla, jonka otsikko on Fyysinen maailma ja uskon maailma. Uskon maailma on maailma, jota emme voi ennustaa tai käsittää. Siitä huolimatta se on maailma, joka on ehdottomasti olemassa. Fysiikkayhteisössä sanotaan, että on olemassa kaksi maailmaa. Yksi on maailma, jossa ihmiset elävät, ja toinen alkeishiukkasten maailma. Meidän maailmassamme 1 sekunti on kuulemma uskomattoman pitkä aika alkeishiukkasten maailmassa. Se on kuin vertaisi maata, jossa elämme, ja ikuista taivasten valtakuntaa, josta Jumala on puhunut. Kun ajattelemme uskon maailmaa, jossa Jumala asuu, ohjaten meitä evankeliumissa ja auttaen meitä, voiko maailma, jossa elämme, ja uskon maailma todellakin olla sama? Ei, ne ovat täysin erilaisia. Tässä mielessä toivon, että voitte tänään luopua näkökulmasta, joka on ehdollistettu ja opittu materialististen asioiden kolmiulotteisessa maailmassa, ja avata uskon silmänne, jotta Jumala voi johtaa ja opastaa teitä. Kuinka suuri on meidän Jumalamme? Mitä Jumala loi alussa? Hän loi taivaat ja maan. Toisin sanoen, kenen katsotaan luoneen maan? On kirjoitettu, että Jumala loi sekä taivaat että maan. Kuulkaa, voitteko arvata, kuinka paljon maa painaa? Voimme helposti tietää painomme nousemalla vaalle joka päivä. Mutta voitteko kuvitella maan painon? Koska olin utelias, tarkistin sen, ja sen mukaan se on 5,97 kvadriljoonaa kilogrammaa. Se on todella valtava paino, joka ylittää meille tutun lukumaailman. Silti Jumala vaivattomasti nosti sen ilmaan hetkessä. Kuulkaa, me emme puhu ilmapallon nostamisesta. Silti nostettuaan sen ilmaan, Jumala ei ole koskaan toimittanut sille polttoainetta viimeisen 4,5 miljardin vuoden aikana. Eikö Jumala kuitenkin ole suunnitellut sen kiertämään aurinkoa hyvin tarkasti? Ilman kuuta jopa merivesi kärsisi siitä. Vuorovesi toimittaa valtavan määrän happea mereen, eikö niin? Mitä Jumala on tehnyt, meidän täytyy todellakin tiedustella, kun menemme taivaaseen. Kuinka voit olla niin mahtava? Jumala, kuinka olet olemassa transcendenttisessa maailmassa, joka on mielikuvituksemme ulottumattomissa? Emmekö kysyisikin näitä kysymyksiä? Pelastaakseen meidät, hän kuitenkin tuli maan päälle, pukeutuen lihan telttamajaan, eikä hän kuitenkaan koskaan paljastanut jumalallista kirkkauttaan. Hän söi ja joi kuten mekin, ja hän jopa nukkui ollessaan väsynyt. Koska hän sanoi, autuas on se, joka ei loukkaannu minuun, hän kätki kaiken voimansa ja tuli maan päälle johtamaan ja opettamaan meitä, hänen rakkaita taivaallisia lapsiaan. Kaikki kyllä järjestyy, älä huoli. Älä pelkää, minä olen sinun kanssasi maailman ajan loppuun asti. Vaikka Jumala antaa nämä sanat lapsilleen satoja tai tuhansia kertoja, ne eivät juurru heidän sydämiinsä. Miksi? Mitä meiltä puuttuu? Se johtuu siitä, että meiltä puuttuu uskoa. Millainen usko meillä täytyy olla? Koska emme ole kokeneet maailmaa, jossa Jumala asuu, ajattelemme vain fyysistä maailmaa, missä heräämme joka päivä. Niinpä näyttää siltä, että vaikka Jumala kuinka yrittäisi opettaa meille maailmasta, jossa hän asuu, se ei resonoi syvästi sydämissämme. Vaikka se on tieteellisen tutkimuksen kohteena, sanotaan, että 1 sekunti ihmismaailmassa eroaa suuresti siitä, mitä sekunti tarkoittaa alkeishiukkasten maailmassa.
Samalla tavoin uskon maailmassa on Jumalan valtakunta ja maailma, jossa me ihmiset elämme. Kuulkaa, eikö ero olisikin valtava? Mitä Raamattu sanoo tästä asiasta ensimmäisessä kirjeessä korinttilaisille? Meidän täytyy täysin ymmärtää Raamatun kautta, että Jumala hallitsee maailmaa, joka on meidän mielikuvituksemme ulottumattomissa, maailmaa, jota silmä ei ole nähnyt, korva ei ole kuullut, eikä mieli ole käsittänyt. Kun ihmiset ajattelevat Kaislameren ihmettä, he ajattelevat usein Moosesta. Onko teillä sama ajatus? Vaikka Moosesta suurempi voima vaikutti, voima, joka ei näkynyt paljain silmin, ihmiset arvostivat vain Moosesta. Vaikka he muistavat, että Mooses ojensi sauvansa, he eivät ajattele Jumalan voimaa, joka muutti Kaislameren kuivaksi maaksi tuon sauvan kautta. Samalla tavalla me olemme tottuneet elämään fyysisessä maailmassa. Tämä johtuu siitä, että olemme lapsuudesta lähtien oppineet ja kokeneet kaiken, mitä maan rajoissa tapahtuu. Jumala jakoi Kaislameren, murskasi Jerikon muurit marssittuaan sen ympäri 7 kertaa ja huutaen, ja kukisti midianilaisten 135 000 sotajoukon Gideonin 300 soturin kanssa. Kaikki nämä tapahtumat saattavat vaikuttaa pelkiltä sattumilta, jotka tapahtuivat sattumalta. Huolimatta uskon maailman selvästä olemassaolosta, ihmiset ovat taipuvaisia pitämään sitä vanhoina tarinoina tai legendojen kaltaisena, koska se on kirjoitettu Raamattuun. Kun me kuitenkin oivallamme uskon maailman olemassaolon, voimme varmasti varmistaa, että nämä tapahtumat eivät tapahtuneet vain sattumalta. Lisäksi voimme ymmärtää, että nuo tapahtumat eivät sattuneet vain 3500 vuotta sitten, vaan ne tapahtuvat varmasti myös meidän aikanamme. Siksi voimme nähdä, että usko on se, joka laukaisee kaikki nämä tapahtumat. Ilman uskoa emme voi koskaan nähdä sellaisia asioita ennen kuin astumme taivaaseen. Koska uskon maailma tekee kaiken tämän mahdolliseksi, älkää koskaan unohtako, että usko on se, joka yhdistää fyysisen, konkreettisen maailman ja maailman, jossa Jumala toimii. Jos siis koskaan tunnette ihmeellisen hetken tarvetta, teidän täytyy aloittaa aktivoimalla uskonne. Kun ammutaan aseella, luoteja ammutaan. Jos asetta pidetään vain paikoillaan, luotia ei ammuta, vaikka sitä pidettäisiin 100 vuotta. Aivan kuten laukaisumekanismi täytyy aktivoida, kun emme aktivoi uskoamme, meillä on tapana sanoa, se, mitä Jumala teki Raamatussa, se oli silloin, ei jotain, mitä me odotamme näkevämme tänä päivänä. Tämä ei ole lainkaan totta. On olemassa mekanismi, joka toimii katalysaattorina, joka yhdistää fyysisen maailman ja uskon maailman. Sitä kutsutaan uskoksi. Koska heillä ei kuitenkaan ole vahvaa uskoa ja he keskittyvät jatkuvasti vain fyysiseen maailmaan, jotkut saattavat unohtaa Kaislameren jakamisen historian ja Jerikon valloittamisen historian. Vaikka he kuulevat Gideonin historiasta saarnojen kautta, he suhtautuvat siihen ikään kuin se olisi vain vanhan vaimon tarina ja kysyvät itseltään, voiko se todella tapahtua meille tänä päivänä? Miksi Jumala olisi kirjannut Raamattuun asioita, jotka eivät olisi täyttyneet? Eikö sama Jumala, joka jakoi Kaislameren, ole olemassa myös tänä päivänä? Kyllä, hän on olemassa. Miksi sellaisia tapahtumia ei sitten tapahdu meidän aikanamme? Se johtuu siitä, että emme käytä laukaisinta, joka yhdistää fyysisen maailman ja uskon maailman. Se johtuu siitä, että ruumiimme on tottunut ajan ja paikan rajoitteisiin tässä maailmassa, ja me elämme ottamatta huomioon muiden ulottuvuuksien olemassaoloa. Niin kuin Kaislameri jaettiin lyhyessä ajassa, se, mikä vie meiltä vuosikymmeniä tai jopa vuosisatoja, voi avautua silmänräpäyksessä, kun Jumalan tahdon määräaika koittaa.
Varmistakaamme tämä yhdessä. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 1. Luetaan ensimmäisen Mooseksen kirjan 1. luku ja jae. Alussa Jumala loi taivaat ja maan. Maa oli autio, maa, jossa ihmiskunta elää. Se oli autio. Ja tyhjä ja pimeys oli syvyyden yllä, ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. Kuinka Jumala loi maan, jota ei ollut olemassa? Hän loi sen hetkessä, hyvin lyhyessä ajassa. Veljet ja sisaret, me kaikki elämme tällä hetkellä maan päällä, missä 8 miljardia ihmistä elää yhdessä yhtä aikaa. Maan kokonaispainon täytyy olla käsittämätön. Oletetaan, että kaikki maapallolla elävät 8 miljardia ihmistä painavat keskimäärin noin 100 kiloa kukin, ja tähän yhdistetään eri eläinlajien paino ja maapalloa täyttävä valtava vesimäärä. Se olisi tähtitieteellinen ja käsittämätön luku. Eikö olekin ihmeellistä, kuinka maa toimii? Se ei koskaan hajoa, ei kertaakaan. 4,5 miljardin vuoden aikana se kiertää yhden kiertoradan auringon ympäri joka vuosi. Joku suunnitteli sen noin. Eikö olekin hämmästyttävää? Pidämme aina näitä ihmeellisiä asioita, joita tapahtuu ympärillämme, itsestäänselvyytenä. Älkää tästä lähtien pitäkö sitä itsestäänselvyytenä, vaan tarkkailkaa huolellisesti, millainen Jumala meidän Jumalamme on. Eikö se täytäkin teidät ilolla, kun tiedätte, että olemme kaikkivaltiaan Jumalan poikia ja tyttäriä? Me olemme melko ihmeellisiä, emmekö olekin? Pyrkikäämme aina muistamaan, että olemme loistavassa asemassa Jumalan poikina ja tyttärinä. Ihmiset kutsuvat kaikkea, mitä Jumala tekee, ihmeeksi, mutta Pyhän Hengen näkökulmasta se, mitä Jumala toteuttaa, on melko yksinkertaista. Siirrytään Joosuan kirjan 6. lukuun. Joosuan kirja luku 6 jae 1. Jeriko piti porttinsa tiukasti suljettuina israelilaisten vuoksi. Kukaan ei päässyt ulos eikä sisälle. Niin Herra sanoi Joosualle, katso, minä annan sinun käsiisi Jerikon kuninkaineen ja sotaurhoineen. Kulkekaa kaupungin ympäri, kaikki sotakuntoiset miehet. Kiertäkää kaupunki kerran ja tehkää niin 6 päivänä. 7 pappia kantakoon 7 oinaansarvista pasuunaa liiton arkun edellä. 7. päivänä kulkekaa kaupungin ympäri 7 kertaa, ja papit puhaltakoot pasuunoihin. Kun oinaan sarviin puhalletaan pitkään, ja te kuulette pasuunan äänen, huutakoon koko kansa suureen ääneen. Silloin kaupungin muuri sortuu siihen paikkaan. Jumala oli jo valmistanut kaiken, mitä Jerikon voittoon tarvittiin. Inhimillisestä näkökulmasta katsottuna ajattelemme, halutun tuloksen saavuttamiseksi täytyy syntyä fyysinen konflikti tai fyysinen taistelu on käytävä. Mutta Jumala perusti voiton kaavan ja yhtälön, jonka avulla voimme voittaa jopa valmistautumatta tällaisiin asioihin. Se, mitä tehtiin uskon maailmassa, toimi katalysaattorina ilmiöille, joita esiintyy fyysisessä maailmassa. Kaikki, mitä Jumala on luvannut, voidaan täyttää uskoksi kutsutun mekanismin kautta. Silti näemme usein tilanteita, joissa lopullinen onnistunut lopputulos ei toteudu nopeasti joko siksi, ettemme usko, tai siksi, että uskomme on puutteellinen. Niinpä kun Jumala sanoo, se tapahtuu, meidän tulisi pitää sitä asiana, joka varmasti tapahtuu, ja edetä uskossa. Niille, joilla on uskoa, kaikki onnistuu helposti, mutta niille, joilla ei ole uskoa, kaikki näyttäytyy liian vaikeana esteenä, joka on liian vaikea voittaa, kuin suuri vuori, joka tukkii tien.
Sama koskee maailman lähetystyötä. Sitä ei ole vaikea saavuttaa. Kaikkivaltiaan Jumalan lapsina, joka hallitsee koko maailman kaikkeutta, mitä meidän tulisi tehdä henkisillä silmillämme? Meidän täytyy tehdä niistä hieman leveämmät. Maa on kuin vesipisara ämpärissä ja kuin tomuhiukkanen vaa-alla, mutta koska meillä on kapea näkökulma, maa näyttää niin suurelta ja meille uskotut tehtävät näyttävät liian suurilta. Emmekö ajattelekin niin? Katsokaa Jumalan sanaa. Kun hän sanoi, tulkoon vesi, vesi tuli. Ja kun hän sanoi, tulkoon valkeus, valkeus tuli. Onko mikään fyysisen maailman osa koskaan rikkonut Jumalan käskyä? Aivan kuten Joosuan kirjan luvussa 6 on kirjoitettu, Jerikon linnoitus, jota pidettiin valloittamattomana, sortui toivottomasti israelilaisten edessä. Ei tapahtunut yhtäkään fyysistä törmäystä. He vain marssivat kaupungin ympäri kerran päivässä. Kukaan meistä ei ole koskaan kokenut tuollaista fyysistä kokemusta, vain kiertämällä kaupungin ympäri se romahti. Jos pelkkä kaupungin ympäri marssiminen riittää vihollisen kaupungin kukistamiseen, mikä armeija vaivautuisi heiluttamaan miekkoja, ampumaan nuolia ja käyttämään kaikenlaisia aseita? Se, mitä sinä päivänä tapahtui, ei ollut fyysisen lain mukaista. Kaikki tapahtui uskon lain mukaan. Ilman uskon laukaisemista tällaisia tapahtumia ei voi koskaan tapahtua. Siksi tämän vuoden täytyy olla vuosi, jolloin me kaikki hartaasti etsimme Isä Jumalan ja Äiti Jumalan armoa horjumattomassa uskossa. Luetaan Matteuksen evankeliumin luvun 9 jae 27. Luku 9 jae 27. Kun Jeesus kulki sieltä eteenpäin, häntä lähti seuraamaan 2 sokeaa, jotka huusivat, armahda meitä, Daavidin poika! Ja kun Jeesus meni sisälle taloon, sokeat tulivat hänen luokseen. Jeesus kysyi heiltä, uskotteko, että minä voin tehdä sen? Ensin hän kysyi heidän uskostaan, uskotteko, että minä voin tehdä sen? Niiden, jotka olivat syntymästään asti sokeita, silmät avattiin. Edes sen ajan taitavimmat lääkärit eivät pystyneet siihen, se oli yksinkertaisesti mahdotonta 2000 vuotta sitten. Jeesus kuitenkin sanoi 2 sokealle miehelle, jotka seurasivat häntä, uskotteko, että minä voin tehdä sen? Uskotteko, että minulla on voima palauttaa näkönne? He vastasivat, uskomme Herra. Silloin hän kosketti heidän silmiään ja sanoi, tapahtukoon teille. Mitä? Uskonne mukaan. Hän sanoi tämän laukaistakseen heidän sisällään olevan uskon sytytysmekanismin. Onneksi 2 sokealla miehellä oli suuri usko. Tapahtukoon teille uskonne mukaan. Jae 30. Mitä tapahtui heidän näölleen, niin heidän silmänsä aukenivat. Jos he olisivat uskoneet vain 10 tai 15%, heidän silmänsä olisivat saattaneet tuskin avautua, jos ollenkaan. Heidän uskonsa oli kuitenkin hyvin perusteellinen. Koska heillä oli luja usko tosi Kristukseen, heidän silmänsä aukenivat. Fyysisessä maailmassa tällaisia asioita ei voi tapahtua. Se on mahdotonta. Jos näin olisi aina, kaikki silmäklinikat olisi suljettava. Kaikki sairaalat joutuisivat konkurssiin. Jumalan valtakunnassa se on hyvin helppoa, mutta ihmisten valtakunnassa kaikki nämä asiat ovat väistämättä vaikeita. Eikö siitä syystä tätä maata kutsutakin henkiseksi turvakaupungiksi? Täällä henkiset syntiset elävät. Meidät on nyt kahlittu ajan ja paikan rajoihin, vaikka se näyttää hyvin vapaalta. Joten tässä on kirjoitettu, tapahtukoon teille uskonne mukaan, niin heidän silmänsä aukenivat, mutta Jeesus varoitti heitä ankarasti sanoen, katsokaa, ettei kukaan saa tietää tästä. Lähdettyään sieltä, he kuitenkin levittivät hänestä tietoa koko sille seudulle. Kaislanmeren jakamisen historia,
tarina Gideonista, Jerikon kukistuminen ja 2 sokean miehen parantuminen, meillä on tapana niputtaa nämä tapahtumat yhteen ja kutsua niitä ihmeiksi. Näitä tapahtumia pidetään mahdottomana fyysisessä, inhimillisessä maailmassa, mutta kuten Matteuksen evankeliumin luvussa 9 sanotaan, meidän tulisi käyttää mekanismia, joka voi sytyttää tämän voiman lausumalla uskonne mukaan. Mikä oli sen tulos? Kenelläkään ei pitäisi olla väärää ajatusta. Minä julistin 10 ihmiselle, mutta kukaan heistä ei kuunnellut. Sanottiinko, että kaikki nämä evankeliumin työt tehdään ihmiskyvyllä? Meidän ei pitäisi luottaa niihin fysikaalisiin lakeihin, joita olemme kokeneet ja nähneet ihmisten maailmassa. Pikemminkin, mihin meidän pitäisi luottaa? Meidän täytyy uskoa Jumalan valtakunnan lakeihin. Onko Jumala koskaan sanonut, että jokin on liian vaikeaa hänelle? Hän ei ole koskaan sanonut niin. Mennään 1. Mooseksen kirjan lukuun 18. Jatketaan lukemalla 1. Mooseksen kirjan luvun 18, jae 9. He kysyivät häneltä, missä vaimosi Saara on? Hän vastasi, tuolla teltassa. Mies sanoi, totisesti, minä palaan luoksesi ensi vuonna tähän aikaan, ja silloin vaimollasi Saaralla on poika, mutta Saara kuunteli teltan ovella hänen takanaan. Abraham ja Saara olivat vanhoja ja ikääntyneitä, eikä Saara enää voinut saada lasta. Saara nauroi itsekseen ja ajatteli, voisiko minussa vielä herätä halu, kun olen näin kuihtunut? Onhan myös Herrani jo vanha. Saara ajatteli hetkellisesti, kuinka voin saada lapsen? Jae 13. Herra sanoi Abrahamille, miksi Saara nauroi ja ajatteli, voisinko minä todella synnyttää, kun olen näin vanha? Fyysisessä maailmassa, niiden periaatteiden mukaan, joita olemme oppineet ja nähneet koko elämämme ajan, tätä pidettäisiin täysin mahdottomana. Ajatelkaa, että Saara oli jo siinä iässä, että hän ei olisi voinut saada lapsia, ja Abraham oli jo lähestymässä 100 vuoden ikää. Ajatus pojan saamisesta oli todella naurettava. Siksi hän ajatteli, saanko minä todella lapsen nyt kun olen vanha? Jae 14. Mitä Jumala sanoi hänelle vastauksena? Onko Herralle mikään mahdotonta? Jumalan maailmassa mikään näistä asioista ei ole mahdotonta. Veljet ja sisaret, kerron teille esimerkin. Eikö kuu ole maata lähin taivaan kappale? Kuun painovoiman sanotaan olevan vain 1/6 maan painovoimasta. Esimerkiksi henkilö, joka voi nostaa 30 kilogrammaa maan päällä, voisi nostaa 6 kertaa enemmän kuussa. Veljet ja sisaret, tämä tarkoittaa, että vaikka pystyisin tuskin nostamaan 30 kilogrammaa maan päällä, kuussa pystyisin helposti nostamaan 180 kilogrammaa. Eikö olekin ihmeellistä? Riippuen siitä, missä olemme, 180 kilogramman nostaminen voi tuntua vaivattomalta, mutta fyysisen maailman ajattelutapaan jääneet uskovat, että 180 kilogramman nostaminen on mahdotonta. Mutta uskon maailmassa, jossa meillä on täysi usko Jumalaan, kaikki tämä on mahdollista. Jumalan sanassa on kirjoitettu, onko Herralle mikään mahdotonta. Kaikki on mahdollista, joten aina kun haluatte sanoa, se ei ole mahdollista, se on mahdotonta, ajatelkaa kuuta. Esimerkiksi henkilö, joka pystyy hyppäämään 2 metrin korkeuteen maan päällä, voisi hypätä 12 metrin korkeuteen, jos hän olisi kuussa. Jos näkisit jonkun hyppäävän 12 metriä korkealle, voisitko silti pitää häntä ihmisenä? Viesti, jonka haluan välittää teille kaikille tänään, on, että vaikka me uskommekin, että Jumala on taivaan ja maan luoja, emme usein hyväksy tätä totuutta sydämissämme. Sen vuoksi elämästämme voi tulla vaikeaa, haastavaa ja raskasta, ja jopa kun kuljemme evankeliumin polkua, ilo ja onnellisuus voivat puuttua, mikä johtaa jatkuviin ongelmiin. Kaikista teistä, jotka olette täällä, täytyy tulla niitä, jotka voivat opettaa uusia jäseniä, jotka liittyvät tulevaisuudessa koskien kaikkia näitä asioita. 2 sokean miehen tavoin meidän täytyy kyetä käyttämään mekanismia, jota kutsutaan uskoksi. Mitä me teemme, jos meillä ei ole uskoa? Katsotaan hebrealaiskirjan luku 11 jae 6.
Mutta ilman uskoa on mahdotonta olla kelvollinen, sillä sen, joka tulee Jumalan luo, täytyy uskoa, että Jumala on. Vaikka se on täysin mahdollista kuussa maan fyysisissä rajoissa, ihmiset usein sanovat, tämä on mahdotonta. En koskaan pystyisi siihen. Koska Jumala kuitenkin aina valmistaa tilan, jossa usko voi toimia, meillä on oltava sellainen vahva usko, joka yhdistää meidät tähän tilaan, jossa uskomme voi paljastua. Mutta ilman uskoa on mahdotonta olla kelvollinen, sillä sen, joka tulee Jumalan luo, täytyy uskoa, että Jumala on ja että hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Eikö sydämenne vapissut, kun kuulitte tarinan maailman lähetystyöstä? Oletko kysynyt itseltäsi, kuinka voin ottaa vastaan tämän valtavan tehtävän? Jos olet, tarkkaile hetki merta pohtien, voiko tänne todella tehdä tietä. Katso tarkkaan merta. Ei ole mitään keinoa rakentaa tietä. Mutta mikä on tehnyt tämän mahdolliseksi? Uskon kautta Jumala teki kaiken tämän mahdolliseksi. Olemme maan painovoiman alaisia, koska olemme kokeneet sen vain syntymämme hetkestä tähän asti. Jos kuitenkin siirtyisimme hetkeksi kuuhun, joku, joka kykenee hyppäämään 2 metriä täällä maan päällä, voisi hypätä siellä 12 metriä. Se on hämmästyttävää. Se tarkoittaa, että kykymme vaihtelevat käyttämämme tilan mukaan. Muistattehan, että niistä, jotka elävät aina uskon maailmassa, voi tulla päähenkilöitä, joiden kautta Jumala täyttää työnsä, aivan kuten Noa, Abraham, Joosua ja Kaaleb. Toivoen, että kaikilla taivaallisilla perheenjäsenillämme on kauniimpi usko kuin koskaan aiemmin, ja että he saavat runsaan tervetulopääsyn ikuiseen taivasten valtakuntaan. Haluaisin päättää päivän saarnan. Kiitos paljon.